mä olin ihan tavallinen opiskelija, joka kävi yliopistoa ja seurasin politiikkaa ihan niin kuin tällaisella niin kuin keskimääräisen niin kuin valtiotieteellisen tiedekunnan opiskelijan tasolla. Ja lähdin jossain vaiheessa opiskelijaliikkeeseen. Ja silloin tajusin, että mä pystyn vaikuttamaan opiskelijaliikkeen kautta opiskelijoiden arkeen. Ja se, että pystyy oikeasti vaikuttamaan asioihin, parantamaan ihmisten arkea, niin sitä kautta lähdin miettimään, että mikä on seuraava askel. Ja sit lähdin politiikkaan. Mä sanoisin, että työpaikkojen luominen on yksi asia, joka on valtavan tärkeä ja se vaikuttaa meidän kaikkien arkeen. Lisäksi koulutusasiat on tosi tärkeitä. Se, että ihmisillä on mahdollisuus päästä elämässään eteenpäin kouluttautumalla. Suomi on hieno maa, joka tarjoaa kaikille mahdollisuuden esimerkiksi korkeakouluttautumaan. Toki maailman tulevaisuus on tärkeä, ilmastonmuutos on asia, mitä pitää vastustaa ehdottomasti, meidän pitää olla kunnianhimoisia. Ja myös ihmisoikeusasiat on mun sydämessä, tasa-arvo, se, että eri taustaisia ihmisiä kohdellaan samalla tavalla, seksuaalivähemmistöt ja sukupuolivähemmistöt ja maahanmuuttajat ja näin, että ollaan yhteiskunta, joka lähestyy kaikkiin samalla tavalla. Musta nämä on aika isosti mun politiikan keskiössä. Et se, että yhteiskunnallisessa keskustelussa pitää ääntä tiettyjen asioiden puolesta, jo vaikuttaa yhteiskunnalliseen keskusteluun ja sitä kautta yhteiskuntaan. Et mä saan tosi paljon palautetta siitä, että hienoa, että pidät tätä asiaa agendalla, tyyppisiä kommentteja. Ja ne on valtavan tärkeitä, jos miettii tulevia vaikka poliittisia kausia, että joku asia pysyy pinnalla. Oppositiopolitiikkona toki se, että kritisoi hallitusta, yrittää saada hallituksen päätökset parempaan muotoon, niin sehän on meidän tavoite. Ja uskon, että vihreät ja muu oppositio on pystynyt siihen. Hallituksella on ollut monta kertaa tilanne, jossa ne on ottanut lakiesitykset takaisin tai ne on joutunut muokkaamaan niitä. Et ne on ne konkreettiset vaikutukset. Toki nyt pääsin itse asiassa muutama kuukausi sitten kunnallisvaaleissa läpi myös Helsingin kaupunginvaltuustoon, niin siellä vihreät on toisiksi suurin puolue ja siellä ei kauheasti ole sellaista oppositio-hallitusasetelmaa, joka tarkoittaa sitä, että konkreettisten asioiden läpisaaminen voi olla paljon helpompaa. Ja kyllä mä sanoisin, että pitäisi, koska joka ikinen poliittinen päätös vaikuttaa meidän arkeen. Jos miettii vaikka eduskuntaa, niin lait, mitä täällä tehdään, niin ne on suoraan minun ja sinun ja jonkun muun elämään vaikuttavia. Et mä lähdin politiikkaan osittain myös siitä syystä, että jos minä en vaikuta yhteiskuntaan, niin joku muu tulee tekemään sen mun puolesta. Välillä politiikka vaikuttaa siltä, että se on niiden joidenkin asia jossain muualla päin. Ja niin mustakin tuntuu silloin opiskeluaikoina. Mitä enemmän olin aktiivinen esim. Opiskelijaliikkeessä, sitä enemmän aloin pohtimaan tai aloin näkemään, että monet asiat on niin kuin rinnakkaisia, että ne vaikuttaa toisiinsa. Ja musta se on tosi tervettä, että avaa suunsa ja sanoo asioita. Mä muistan mun alkuvaiheita, niin mä lähdin politiikkaan tai mä aloin ottamaan poliittista kantaa Facebookissa tekemään statuspäivityksiä, jotka levisi aika hyvin. Et sit mä aloin pohtia, että okei, et kyllähän niin kuin mun ajatuksille on kaikua tässä. Et sit kaverit toki tuki ja oma tukiverkosto on tosi tärkeä myös, että ilman mun ystäviä musta ei olisi ikinä tullutkaan se edustaja. Ei tarvi olla poliitikko, että vaikuttaa yhteiskuntaan. On monia muita keinoja, järjestöt on valtavan
tärkeä kanava ja vapaaehtoistöitäkin on tosi paljon ja meihin voi olla myös yhteydessä. Meitä voi kritisoida, jos meiltä ei tuu hyviä päätöksiä ja sitä kautta myös vaikuttaa päätöksentekoon sanomalla oman mielipiteen myös päin.